Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään. Ja tänään olisi puhetta pari sanaa noista lämmittimistä. Lämmittimistä pari sanaa. Et en tiedä, tois hurisee nyt toi. En tiedä, kuuluuko kameraa, mut joo. Aikaisemmin joskus, silloin kun mä muutin tähän näin, rupesin eka talvi, niin ostin tämmösen. Täällä on piilossa tää 5 kilowatin rakennuslämmitin. Se oli, mulla oli silloin tässä näin, ei ollut tätä. Tässä oli periaatteessa seinä ja ovi oli tässä. Ovi oli, pistääpä tätä vähän kiinni, ettei lämpö karkaa. Mut kuitenkin ovi oli tästä näin. Oliko te joku tähän näin? Et just mahtui auto sisään. Niva mahtui just ja just. Takavetolera mahtui vähän paremmin. Sit tuli vedetty tää koko seinä auki ja nyt tässä on talvella aina pistänyt pressun. Nyt tänä talven mulla on ollut 2 pressua tässä, niin pitää vähän paremmin lämpöä, mut oon meinannut, että pitäisikö tää homma nosto-ovi tähän näin. Et toi kylmä puoli olkoot kylmä puoli. Siellä on kyllä vähän finfoamia, että siellä kun lämmittää, niin se vähän auttaa, mut ei se kovin paljon auta. Et siinä pitäisi tehdä kunnon eristykset, kun täällä puolella on kunnon eristykset. Tupla-ikkunat, ainoa vaan, että tää yksi on mennyt hajalle. Pitää korjata joskus. Tää meni hajalle, kun joskus irrotin ladan tota noin jarrusylinteriä muistaakseni, niin löin tässä ruuvipenkissä, niin vittu se lensi suoraan tohon ja meni paskaksi. Mut joo. Mut niin, lämmittimistä. Sit mulla oli, oisko ekan talven jälkeen ostin ton, vai toisen talven jälkeen ostin ton tommosen löpölämmittimen, mikä mulla on nyt tuolla noin, ei toimi tällä hetkellä. Se oli 15 kilowattin lämmitin. Se on siitä hyvä, että se lämmittää nopeasti. Ja ei siinä mitään muut hyvää ollutkaan. Et helvetin kova ääninen, löpöä kuluu. Tai diiseli, sitähän ei saa löpön kanssa käyttää, mutta diiseliä taisin käyttää. Joo. Semmonen, että sellainen oli pari vuotta käytössä ennen kuin se hajosi sitten. Lakkas toimimasta vaan jossain vaiheessa pari vuotta sitten. Sitten mä oon ton 5 kilowatin lämmittimellä pelleily nyt tai lämmitellyt. On se ollut ihan hyvä tässä lämmittää tätä näin. Just pisti vasta vähän isomman päälle, kohta selitän siitä, niin joutuu vielä pipoa pitää vähän päässyt. Tässä on, oli näköjään parjassa plussan puolella tässä, kun mulla on nyt, ostin tähän näin tämmösen pienemmän. Tällainen pienempi. Tää on ihan pitäis olla laadukas, en tiedä näettekö. Schneider Electricsin lämmitin. Tässä oli mahdollisuus, että nolla-asento oli pois päältä koko ajan. Sitten on 1 vastus päällä, 2 vastus päällä tai 3 vastus päällä. Eli se on 1000 wattia, 2000 wattia tai 3000 wattia. Eli 1 kilowatti, 2 kilowattia, 3 kilowattia. Mulla on nyt tossa 2 kilowatin päällä toi. Ja siis mulla on nyt tässä tämmönen viritys. Pitää varmaan joskus vähän siistimmin tehdä. Varmaan oma pistorasia tehdä tälle. On tämmönen niin sanottu wifi-purkki. Wifi-purkki. Sitä katsoin tätä wifi-purkkiä, että toi pitäis toi teho, mikä tuossa on, niin pitäis kestää 3600 wattia, eli 3,6 kilowattia. Eli periaatteessa mä voisin ajaa tätä täysillä. Mut se on nyt ollut tuolla 2 kilowatilla ja tuntuu ihan riittävää. Ja tää on ihan sen takia, että jos mä vaikka tuun tähän tallille, niin sit mä voin täällä puhelimella, mulla on nyt täällä näin, tosta saan pois päältä. Tuot kuuluu naks ja tää sammuu. Et jos mä vaikka haluan, että mietin, tänään voit mennä tallille. Joo, vois mennä tallille. Mut ulkona on perkele -20 pakkasta. Tallis on se -15 ainakin vähintään. Sit voi miettiä, että aa niin joo. Painan tosta noin lämmityksen päälle ja lähtee toimimaan. Nyt sammutetaan se. Sammutetaan se nytte. Et joo, tommonen tuli
hommattua, kun nyt tuli toi netti tuli tänne tehty, niin nyt voi sitten vetää tuolla ihan tuolla netin kauttahan toi menee toi wifissä kiinni ja sit ei tarvi edes, mä voin olla vaikka toisen puolen maailmaa ja painan tuon lämmityksen päälle, niin se toimii. Se on tullut kokeiltu niin, että ollut tuossa etelänaapurissa ja tätä näin. Ei ole kyllä tässä tallia vielä, mutta tää oli sisään mun lämpöpatterissa. Ajattelin kokeilla, että pistän sieltä päälle, niin lähteekö päälle ja lähtihän se päälle. Ihan hyvä vekoti. Pitää varmaan vähän, meinasin oman pistorasen joskus tänne tehdä, ettei se ole tässä keskellä. Kun tässä se on ihan varmaan, kun se menee hajalle. Ja sitten kävin ostamassa tämmösen uuden tämmönen 9000 wattia eli 9 kilowattia. Tää on hyvä. Nyt tällä saa lämmitetty tätä tallia kovilla pakkasilla oikein kunnolla. 9 kilowattia, niin se on melkein, eihän noi saunan kiukaatkaan se on niin. Mitähän ne saunan kiukaat, sähkiukaat on? Kai niitä on 9 kilowattia, mutta eikö niitä ole pienempiäkin? On niitä varmaan pienempiäkin. Toi on kyllä hyvä nytte. Mitä tässä huomannut? Se toimii ihan tuolla 3x16 tulpalla, mikä mulla on täällä tää voimavirta. Niin sanottu voimavirtaa. Maallikon sanassa on noin voimavirtaa, mutta on tää 400 volttia. Tai eihän se oikeesti ole 400 volttia, on 390 vissiin taitaa olla Suomen sähköverkossa. Kuitenkin 3 vaiheella toimii ja 9 kilowattia. Nyt joku voi varmaan miettiä, että eikö toi tule aika kalliiksi sähköllä lämmittää? Että eikö se olisi parempi sillä löpölämmittimellä lämmittää? No, mäpä tässä laskeskelin tossa vähän aika sitten, että miten nämä menee, niin kirjoitin tähän ylös, että niin, mun sähköhinta, mitä mulla on, maksaa 7,3 senttiä kilowattitunti. No olisi joku 7,3 ja jotain. Suunnilleen noin 7,3 senttiä kilowatti. Siihen tulee siirtomaksu 3,6 senttiä kilowattitunti. Eli keskimäärin se on joku 11 senttiä kilowattitunti maksaa sähkö. Ja toi vanha lämmitin 5 kilowattin, niin se kuluttaa 5 kilowattia tunnissa. Eli 55 senttiä tunnissa, noin 55 senttiä tunnissa maksaa sen käyttö. Tää isomman käyttö nyt maksaa 99 senttiä tunnissa. Eli euron verran maksaa, kun toi tunnin verran lämmittää. Toi pienempihän se eihän siinä maksaa kuin 22 senttiä tunnissa, kun sille lämmittää. Et ei paljon mitään. Et joo, euron tunnissa, eli jos pari tuntia on tallilla, niin maksaa pari euroa per ilta. Ja sit mä katson tätä löpölämmitintä. Mulla on 15 kilowatin löpölämmitin. Se kuluttaa 1,43 litraa tunnissa löpöä tai dieseliä. 1,43 litraa. Eli melkein 1,5 litraa tunnissa. No, polttoöljyn hinta on joku euro vähän päälle. Mun olisi löpölämmittimissä on se juttu, että löpöä niin se ei saisi käyttää. Tai niin on sanottu ainakin. Googlaille, niin löpöä ei saisi käyttää, pitäisi käyttää dieseliä aina. Dieselin litrahinta oli tällä hetkellä 1,399 eli 1,40 suunnilleen. Sitten tuossa laskeskeli, että paljon maksaa ton hallilämmittimen käyttö, niin se on polttoöljy, jos käyttää, se on 1,5 euroa tunnissa. Noin 1,5 euroa tunnissa. Ja dieselin käyttäen se on noin 2 euroa tunnissa. Eli tupla hinta verrattuna tohon noin, että sellaista. Nyt mä voin poistaa tän. Mä oon selittänyt videolla, paljon maksaa, mutta joo. Tupla hinta tohon sähköön verrattuna, että
Ei paljon tarvi miettiä, että millä nyt te lämmittää jatkossa. Löpölämmitin ei kuulu enää tähän. Ehkä tuo löpölämmitin olisi parempi tuolla kylmän puolella. Se on tehokkaampi, niin se lämmittää paremmin. Mut se maksaa enemmän. Ja periaatteessa löpölämmitin on kanssa se juttu, että käykö se koko ajan, onko se koko ajan täysillä vai onko se silloin tällöin täysillä. En tiedä. Se voi olla, että se ei ihan 2 euroa maksa. Se voi olla, että sehän ei koko ajan vedä täysillä tehoilla. Ehkä. Tai no voi olla tämmöisiä pakkasilla ehkä vetää. Mutta nämä mun laskelmat on laskettu niin, että vetäisi koko ajan täysillä tehoilla vaan, että maksaa sitten sen verran, joo. Tietty, tässä olisi vielä yksi mahdollisuus, mikä olisi vielä halvempi kuin tällä suoralla sähköllä lämmitys. Eli ilmalämpöpumppu. Sehän olisi vielä halvempi. En kyllä sitä laskenut paljon se on, mutta epäilisin, että olisikohan vaikka puolet tosta. Puolet on suorasähkölämmityksellä. Ehkä. Niin mä epäilisin. Se ilmalämpöpumppu, se ei lämmitä niinku suorasähkö, siinä on se. No. Voitte googlailla sitten, että tiedä miten ilmalämpöpumppu toimii, mutta se toimii vähän eri lailla. Joo. Että joo, semmonen video näköjään tuli melkein 12 minuuttia paskan jauhamista. Tai lämmitin jauhamista, mutta joo, eipä siinä. Nyt mä lämmittelen tuolla noin isolla 9 kilowatin lämmittimellä. Sillä lämpee tää lämmin puoli aika hyvin. Et koht voi ottaa takin pois. Ja no tää oli lämmittämässä jo pitämässä täällä lämmöt. Täällä oli +2 näköjään tossa kun tulin tänne. Ulkona on se -20. Näenkö tonne mittari? On siellä jo 5 asset lämmintä, et ei paha, ei paha. Ei paha, ei paha. Mut joo. Eiköhän tää video ollut tässä. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.